siinä oli tää meidän äijä, mikä hoitaa nää kamerit toiminta. Noniin. Turve töräyttää ja shissä pärättää. Saapelit sävättää. Muli miehen peräreikä fannupari töräyttää. Viitat päälle, viitat päälle. Pitkät kansarit matkalla on panna. Toimin oma kypikari. Kaitsu vettä pökkä haitsuu. Kaitsulle haitsuu. Perä sulle haitsuu. Se kysyi, onks mul kurkun pään tulehdus. Vastasin, ettei mulla on angiina. Sen nimi on pieni streptokokki Tiina. Kameli tiesi, et se on kahden viikon piina. Et se kello on destination, todellakin on Kiina. Right there, streptokokki. Right there, streptokokkus. Right there, streptokokki. Right there, streptokokkus. Right there, streptokokki. Right there, streptokokki. Kauanko sä oot ajanut alkoholin vaikutuksia alaen? 17-vuotiaasta asti. Milloin sulla viimeksi oli ajokortti? Ei ollut koskaan. Eli se, että kun ihmisellä ei ole korttia, niin se ei estä ajamaan. Ei järjestä. Paljonko sinulla, joka oli kuljettajan paikalla, niin oli promilleja veressä? No siihen aikaan, kun oli otettu, niin 2,3. Mitenkä pitkään olet ollut sokea? Noin 8 vuotta. Ei järjestä. Ei järjestä.